Nelosdemoa pukkaa ja nyt on hyvä idea katsoa tämä introvideo ennen kuin rupeatte tekemään näitä tehtäviä. Eli mä esittelen tässä nyt, mikä on tämän nelosdemon juoni. Ja tässä viimeisessä demossahan me työskennellään tuon viimeisen analyysivariantin parissa, eli tässä GHRZ. Esimerkissä niin tuossa 9-variantissa niin lisättiin ekosysteemipalvelutieto siihen meidän zonation priorisaatioon, mutta nyt nelosdemon juju onkin, että teette vielä yhden analyysivariantin tähän GHRZ-esimerkkiin, ja se on sellainen variantti, jossa on mukana kustannustieto, eli lisätään kustannustaso siihen analyysiin. Ja nythän tämä kustannuspuoli on semmoinen, että meillä ei ole siihen valmista dataa, mikä tarkoittaa sitä, että nyt lähdetään tämmöiselle ongelman ratkaisun linjalle. Ja meidän demon ensimmäinen aihe on miettiä, että miten ihmeessä se kustannustieto voidaan tässä meidän GHRZ-tapauksessa ottaa huomioon. Ja sitten meillä on tässä demossa myös toinen teema, joka on se, että miten nyt kun me saadaan lopuksi tämä variantti jalostettua oikein parhaaseen muotoon, niin miten me saadaan parhaiten visualisoitua se kartta tulos, joka me saadaan tästä 10-variantista ulos. Eli nämä kaksi on niinku semmoista pääkysymystä, ja voin luvata, että varmasti tämä eka teema on haastavampi. Ja nämä molemmat on tämmöisiä aihepiirejä, joiden kanssa säätämiseen voi mennä aikaa aivan tuhottoman paljon, ja sen takia mä kehotankin, että tehkää nyt itsellenne semmoinen aikarajoitteinen työskentelytapa tähän demoon, eli käyttäkää maksimissaan 4 tuntia tämän demon tehtävien tekemiseen, ja siinä 4 tunnissa, jos ette pääse loppuun asti, niin se ei haittaa, lopetatte sitten siihen vaiheeseen, mihin asti pääsitte, ja sitten oppimispäiväkirjassa voitte vähän sitten avata, että miksi tekeminen oli hidasta ja mihin se tyssäs. Mutta tehkää niin pitkälle näitä tehtäviä, kun mitä ehditte suinkaan 4 tunnin aikana. Ja nyt ihan ensimmäinen tehtävä on ottaa Zonation manuaali käteen ja lukea sieltä ne sivut, joissa puhutaan jotain tästä kustannustehokkuusanalyysistä tai cost efficiency analyysistä, niin kuin englanniksi sanotaan. Ne on vähän epäloogisessa järjestyksessä ehkä siellä Z-manuaalissa, eli aloittakaa tuosta luvusta 5.1.7, jossa kuvataan tämä kustannusanalyysin pääperiaate. Sitten luvussa 3.3.3.6 kerrotaan sen kustannustason tekniset vaatimukset, ja sitten 3.3.2.3 osiossa useammallakin sivulla niin kuvataan sitä ajon asetusten rakentamista, ja siellä on listattu ne parametrit, jotka tarvitaan tämän kustannustason mukaan ottoon. Eli suosittelen lukemaan tuossa järjestyksessä nuo Z-manuaalin osiot. Nyt nuo mun sivunumerot viittaa printtiin, että PDF:ssä joudutte ehkä lisäämään 2, 3, 4 sivua sitten tuohon, jos haluatte noita sivunumeroita hyödyntää, kun etsitte noita oikeita osioita. Ja joka tapauksessa niin Z-manuaalia varmasti tarvitsette tämän demon aikana, ja mikäli käytätte QGISia tai jos käytätte ArcGISia, jos teiltä se löytyy, te voitte nämä tehtävät tehdä siis kummalla vaan ohjelmalla, niin myös niiden manuaaleja niin varmasti tuutte tarviimaan. Mutta nyt voit joko tässä vaiheessa pausettaa ja lukea noi Z-manuaalin sivut, mitkä tuohon on listattu, tai sitten katso tämä video loppuun asti ja sitten tämän videon jälkeen tartu tuohon Z-manuaaliin. No niin, ensimmäinen aihe, eli cost efficiency analyysi. Nyt lisätään kustannustaso siihen meidän GHRZ-priorisaatioon, ja nyt tämän demon kakkostehtävä on luoda se kustannustaso. Ja mä oon listannut tähän 3 mahdollista tapaa tehdä se kustannustaso. Valitsen näistä 1, joka miellyttää sinua itseäsi eniten. Mä selitän nämä pääperiaatteet jokaiselle A, B ja C vaihtoehdolle kohta, ja jokaiseen vaihtoehtoon on luvassa myös pienet tutoriaalivideot, joissa mä näytän semmoiset keskeisimmät stepit näiden kyseisten
kyseisten vaihtoehtojen toteuttamisessa. Nämähän siis jokainen ABC-vaihtoehto on oma pieni paikkatietoanalyysi itsessään. Tämä vaihtoehto A on tämmöinen epäsuorien kustannusten malli, eli siinä me hyödynnetään vektorimuotoista dataa rakennuksista ja teistä, jotka meillä on siellä GHRZ-datakansiossa, ja siinä etäisyyttä asuinalueista ja etäisyyttä isoista teistä niin hyödynnetään epäsuorien kustannusten mallintamisessa bufferointimenetelmällä. Eli oletetaan, että mitä etäämpänä tietty sijainti on asuinalueesta tai tieinfrastruktuurista, niin sitä halvempaa maa siellä on, kun taas asuinalueiden ja isojen teiden läheisyydessä niin maan hinta on korkeampi. Ja se etäisyys määritellään bufferoimalla. Sitten tuo vaihtoehto B on suorien kustannusten hyödyntäminen, eli suorat kustannukset tarkoittaa nyt sitä, että siihen kustannustasoon tulee euroja. Eli se kustannustasoon sisältämä numerisen informaatioyksikkö on euro, kun tuossa vaihtoehto A:ssa se voi olla ihan mikä tahansa, se voi olla prosentti, se voi olla suhdeluku, mutta siinä vaihtoehto A:ssa se ei ole suoraan euroja. Siksi se oli epäsuora kustannus. Mutta tässä B:ssä ja C:ssä näissä molemmissa niin tehdään suorien kustannusten kustannustaso. Ja vaihtoehto B:ssä niin tässä käytetään hyötynä tietoa, käytetään hyödyksi tietoa tämmöisestä niin kuin yleisestä maanpeitteestä, jolloin kun meillä on siellä meidän datakansiossa jo tietoa maatalousmaasta ja metsämaasta, niin me voidaan tätä tietoa uudelleen luokittelemalla muodostaa semmoinen rasteri, jossa aina solun arvo heijastaa sen kyseisen sijainnin maankäyttöluokan hintaa. Sitten vaihtoehto C on tämmöinen aika suomalainen lähestymistapa, eli hyödynnetään metsän puustotilavuuksia ja puun hankintahintoja tuon maan arvon määrittelemisessä. Ja tämä vaihtoehto C:han toimii nyt vaan noille metsäisille alueille, kun tuossa B:ssä otettiin myös maatalousmaa huomioon. Ja jokaisessa näissä ABC-vaihtoehossa niin työskennellään etupäässä QGISin tai ArcGISin puolella. Siellä tehdään nämä bufferoinnit, rasteroinnit, rasterin uudelleenluokittelut ja rasteriyhteenlaskut tai laskuoperaatiot. Sieltä löytyy molemmista ohjelmista niihin työkalut. Ja sitten kun se kustannustaso on saatu muodostettua siellä paikkatieto-ohjelmassa, niin tallentakaa se tuonne GHRZ-datakansioon ja sitten sen jälkeen te voitte avata sen tai viedä sen Sonationiin ja ajaa siellä sen teidän uuden hienon analyysivariantti kympin. Ja nyt tuossa sinisessä laatikossa on taas muutama semmoinen pääjippo, mitkä pitää mielessä tämän demon aikana. Eli ensinnäkin edellisessä demossa me tutustuttiin sen kuntokerroksen toimintaan. No, tämä kustannustaso tai kustannuskerros toimii ihan samalla periaatteella teknisesti, paitsi että se on jakava tekijä siinä luonnonsuojeluarvo tai suojeluarvomallin laskennassa. Eli kun muistatte, että se kuntokerros, sen sisältämä tieto oli kerroin niiden lähtöaineistojen suojeluarvolle, niin nyt tämä kustannustason sisältämä informaatio on jakaja siinä suojeluarvon määräytymisen yhtälössä. Ja tämän laskuoperaation seurauksena niin Sonation sitten pyrkii maksimoimaan sitä suojeluarvoa per kustannusyksikkö siinä priorisaatiossa. Sitten on tärkeää muistaa muutama tekninen juttu tuossa kustannustason muodostamisessa. Eli joka ainoan solun sen kustannustason sisällä pitää sisältää positiivinen lukuarvo, pitää olla isompi arvo kuin nolla, ja siellä pitää käyttää desimaalipisteitä, ei pilkkuja. Jos jompikumpi näistä ei toteudu, niin Sonation antaa kyllä
kyllä sitten erroria siellä. Ja samaten on tärkeää muistaa, että sen kustannustason ulottuvuudet pitää olla yhteneväiset sen analyysimaskin kanssa. Eli ihan samalla kuin niissä lähtöaineistotasoissakin, niin pitää olla sama määrä niitä rivejä ja sarakkeita siinä rasterissa, eli sama määrä soluja ja samankokoiset solut. Eli sen gridin pitää olla yhteneväinen. No sitten mennään tuo vaihtoehto A, joka oli se epäsuorien kustannusten malli, niin mitä se sisältää? Eli meillä on siellä GHRZ-data 06 vektordatakansiossa, niin paikkatietoaineistona vektorimuotoista, pistedataa rakennusten sijainnista ja sitten viivamuotoista dataa tielinjoista. Ja nämä on maastotietokannasta peräisin olevia aineistoja, ja ne sisältää tosi paljon informaatiota. Eli tuossa seuraavalla dialla mietitäänkin, että mitä niistä kannattaa hyödyntää tässä analyysissä. Mutta joka tapauksessa te voitte käyttää sekä rakennuksia että teitä tai valita jomman kumman. Tämä on kaikki teistä itsestä kiinni, te teette nyt itsenäistä ongelmanratkaisua tässä, vaikka mä teitä vähän ohjaankin täältä etäältä. Sitten teidän pitää miettiä, miten te haluatte bufferoida teidän valitsemat kohteet siellä maisemassa. Miettikää, kuinka leveä bufferi tulee nyt kysymykseen. Ja ehdottomasti kannattaa nyt tehdä tämmöisiä yhdistettyjä buffereita, eli älkää lähtekö bufferoimaan joka ainoata kohdetta erikseen. Siitä voi seurata koneen kaatuminen tai ohjelman jumiutuminen. Ja siitä todennäköisesti seuraa aineisto, joka ei ole teille kauhean käyttökelpoinen. Eli älkää tehkö bufferointia joka kohteelle erikseen, vaan tehkää nämä tämmöiset dissolved buffers. Sitten teidän pitää rasteroida ne teidän bufferit, koska ne bufferit syntyy vektorimuodossa. Ja nyt on taas tärkeää muistaa se sama pikselikoko ja sama ulottuvuus kuin siinä analyysimaskissa. Eli tuo landmask.tif toimii siinä hyvänä tukena. Miettikää, jos haluatte käyttää sekä rakennuksia että teitä, miettikää, miten te haluatte yhdistää tiedot niiden osalta. Ja sitten ihan lopuksi, kun te muodostatte sitä varsinaista kustannustasoa, joka nyt on siis se rasteri, jonka te haluatte viedä sinne Sonessoniin, niin luokitelkaa ne rasterin solujen arvot sillä lailla, että ne heijastaa teidän niin kuin mentaalista käsitystä maan suhteellisesta arvosta. Ja siinä esimerkissä, minkä mä tuossa tutoriaalivideossa näytän, niin siinä on kolme luokkaa. Eli siinä on alueet, jotka on teitten läheisyydellä, ja alueet, jotka on rakennusten läheisyydellä, ja sitten siellä on niin kuin taustalla ne etäällä olevat alueet, joissa se maa on oletettavasti kaikista halvinta. Voi muuten olla, että saatoin tehdä jopa neliluokkaisen jaottelun siihen. No kattokaa siitä tutoriaalivideosta, että mitä mä häsläsin siinä, ja miettikää, että tekikö se Kaisa nyt ollenkaan järkeviä juttuja. Sanon muuten tässä vaiheessa jo sen, että sillä lailla osin tarkoituksella niissä tutoriaalivideoklipeissä teen sitten asioita hassusti. Että olkaa sillä lailla kriittisellä silmällä. Mä en halua antaa teille nyt tässä demossa ihan niin kuin semmoista valmista mallia, jota seuraamalla niin te pääsette maaliin asti. Vai joudutte vähän sen niin kuin, pohtimaan itse ja olemaan kriittisiä, koska se on tämmöisen ongelmalähtöisen oppimisen juttu. No niin, sitten siinä meidän vektoriaineistossa Buildings Points ja Roads Lines seipit, niin niissä on hirveästi informaatiota, ja miettikää, haluatteko välttämättä ihan näitä kaikkia aineistoja käyttää. Eli niitä rakennuksiakin, niin niitä on sieltä asuinrakennuksista ja toimistoista ja kesämökeistä ja kirkoista, niin aina vesitorneihin asti, ne kaikki on pisteenä siinä Buildings Points shapeissa, niin ehkäpä haluatte valita näistä vain osan tähän teidän kustannusarvomallintamiseen. Ja sama koskee sitten sitä tieaineistoa, eli siellä kohdeluok-sarakkeesta löytyy tietyyppi, niin siellä on moottoriteistä aina niin kuin pieniin kärrypolkuihin asti
suurin piirtein motourat on mukana, no ei sentään, mutta metsäautotiet on mukana siinä Roadlines-seipissä ja kevyen liikenteen väylät ja näin. Eli miettikää, mitä haluatte niistä tielinjoista hyödyntää siinä teidän analyysissä. No sitten meillä on se vaihtoehto B, jossa katsottiin suoria kustannuksia. Nyt halutaan saada aikaan kustannustaso, joka sisältää euromääräistä tietoa. Ja nyt tämä ensimmäinen vaihtoehto näiden suorien kustannusten laskentaan niin oli tämä yleiseen maanpeitetyyppiin perustuva laskenta. Ja tässä käytetään hyödyksi niitä meidän habitaatti. Lähtöaineistoja, sieltä löytyy agricultural land, eli maatalousmaa löytyy yhtenä tiffinä, ja sitten erilaisia metsähabitaatteja oli 4 eri tiff-tiedostossa metsän valtapuulajin mukaan luokiteltuna, tai metsätyypin mukaan luokiteltuna. Ja nyt me halutaan saada info toisaalta niistä maatalousmaista ja toisaalta metsämaasta, eli nämä metsätasot täytyy yhdistää, yhdeksi metsätasoksi. Siinä te joudutte miettimään, että mitä se metsä oikeasti on, kuinka paljon pitää olla puuta sijainnissa, jotta sitä voi sanoa metsäksi. No, metsäaineistothan, birch forest tiff, pine forest tiff ja nämä, niin niiden sieltävät lukuarvot on verrannollisia puustotilavuuteen. Eli sitä voidaan käyttää semmoisena karkeana arviona siinä, että kuinka järeitä mettää siinä kyseisessä solussa on. No sitten kun te olette saaneet selville ne solut, joissa on maatalousmaata ja metsämaata, niin sitten voitte antaa niille soluille hintoja sen pääasiallisen maankäyttötyypin mukaan. Ja mä oon antanut tuohon nyt teille nuo pohjahinnat tiedoksi, eli mediaanit rakentamattomien maaplänttien myyntihinnoista Uudellamaalla vuonna 2020, ja kaupat koskee yli 2 hehtaarin pinta-aloja, niin metsämaa on ollut keskimääräiseltä hinnaltaan 4840 euroa hehtaari, ja maatalousmaa on 10 000 arvoista ollut per hehtaari, ja nythän meillä nuo lähtöaineistot, niin niiden solukoko on 1 hehtaari, eli näitä voi sillä lailla kivasti suoraan rinnastaa näitä maanmittauslaitoksen hintatietoja niihin meidän aineistoihin. Yes. No sitten se kolmas vaihtoehtoinen malli on käyttää suoria hintatietoja puun myyntitilastoiden pohjalta. Ja nyt me voidaan hyödyntää näitä metsäaineistoja semmoisinaan, eli kun ne suurin piirtein sisältää sen mottimäärän tiedon, ja me taas sitten saadaan tuolta Luken tilastoista niin myyntihinnat puulajeittain. Nämä on kaikki nyt tukkipuuhintoja, että nämä ei ole kuitupuuhintoja. Että nämä voi näyttää aika korkeilta nämä hinnat itse asiassa, mutta voidaan nyt mieluummin vähän yliarvioida sitä suojelukustannusta kuin aliarvioida. Ja mä oon listannut tuohon nyt nuo myyntihinnat koivulle, männylle ja kuuselle. Nämä tiedot on suoraan sieltä Luken tilastoista. Ja sitten noille muille lehtipuille niin ei ole nyt hintatietoa. Niin tämmöinen valistunut arvaus on se, että jos ne on järeitä puuta ja niitä käytetään huonekaluteollisuudessa, niin sitten niiden arvo voisi olla 45 euroa per motti. Ja tämä on nyt sitten aika suoraviivainen tämä kustannusarvolaskenta, eli tässä me voidaan ottaa tuo puun tilavuustieto tuolta habitaattitasotiffistä ja kertoa se tuolla hintatiedolla. Ja nyt kun samassa solussa voi olla montaa eri metsätyyppiä päällekkäin, eli se metsä voi koostua sekä koivumetsästä että kuusimetsästä, niin sitten nämä pitää summata yhteen sillä lailla, että siihen tulosrasteriin niin kuin yhdistyy se hintatieto kaikista näistä eri puulajeista. Lensun Antsi on kehittänyt tämän
kustannuslaskentastepiin, ja Anssi oli huomannut vuonna 2019, että nuo metsäaineistotasojen sisältämät luvut on liian korkeita ollakseen suoraan nyt niin kuin puuston tilavuustietoja, ja sen takia Anssi kehotti jakamaan tämän rastereiden ylilasketun summan arvolla 16, jotta siitä saadaan vähän järkevämpi lopputulos sitten ulos. Ja sitten tässä tuo lopullinen tuotos pitäisi olla sellainen kustannustaso, jossa on semmoinen suurpiirteinen tukkipuun arvo kuvattuna hehtaaria kohti euroina. No niin, sitten kun olette saaneet tehtyä sen kustannustason valitsemallanne tavalla, niin tehkääpä sitten se uusi Zoneison analyysivariantti. Eli siellä GHRZ-kansiossa meillä on näitä analyysivariantteja 9 asti. Ja nyt tehdään tämä uusi kustannusvariantti tuon viimeisimmän, eli sen 9-variantin pohjalta. Eli tehdään variantti numero 10. Mulla on tästäkin teille pieni ohjevideo sitten olemassa. Siellä pitää sitten muistaa, kun tehdään uusi analyysivariantti tälleen suoraan kopioimalla, niin että sieltä settings-failista ja niistä kaikista muistakin tiedostoista, niin pitää nyt korjata kaikki viittaukset tuohon 9-varianttiin niin viittauksiksi tähän uuteen 10-varianttiin. Mä näytän sen siinä videolla. Ja käyttäkää sitä Zoneison manuaalia sitten apuna, jos tulee joku ongelma tässä. Sitten kun te olette saaneet sen 10-variantin luotua, niin avatkaa se Zoneisonissa. Ja Zetahan ajaa semmoisen pikatsekin näille uusille varianteille, kun ne sieltä Open Project kautta ladataan siihen ohjelmaan, niin se katsoo, että ne lähtötiedostot on ok. Ja te voitte sen siellä projektinäkymässä vielä varmistella. Ja sitten ajakaa se teidän analyysi. Ja pitäkää vaikka sitä text output-ikkunaa auki siinä, niin te näette heti, jos sieltä tulee jotain virheilmoituksia. Ne kyllä usein avautuu myös siihen pääikkunan alaosaan, uuteen omaan ikkunaansa. Mutta nämä on ne kaksi tärkeintä parametria, mitkä teidän pitää lisätä siihen settings-failiin, eli use cost ja cost file. Nämä on ne tavallaan tärkeimmät jutut, ja sen lisäksi, että teillä on tietysti se kustannustaso nyt sitten lisätä sinne analyysiin. No sitten kun te olette saaneet sen teidän kustannusvariantin ajettua, niin miettikää, että millä lailla te haluaisitte näyttää sen teidän prioriteettikartan sillä lailla, että se olisi mahdollisimman helppotajuinen lukea ja tulkita. Eli tässä on nyt 3 erilaista esimerkkiä siitä, miten näitä tämmöisiä Zoneisonin tuloskarttoja voi visualisoida vähän eri tavoin. Eli tässä nyt Kareksela et al., joka on yksi meidän niistä esimerkki case studyista, niin he käytti tämmöistä lähestymistapaa. Eli heillähän siinä analyysissä suot oli planning unitteja, eli siinä ei tehty pikseli solutason priorisaatiota, vaan näitä suokokonaisuuksia priorisoitiin. Ja tässä nyt jokainen yksittäinen analysoitu suo näkyy prioriteettinsa mukaan eri värisävyllä. Punaiset kohteet on turvetuotannon kannalta ei kovin hyviä kohteita, ja sitten taas ne luonnonsuojelullisesti arvokkaat suot, joilla ei ole sitä turvetuotantopotentiaalia niin paljon, ne näkyy sitten sinisellä värillä. Tämä on aika tämmöinen klassinen tapa visualisoida Zoneison analyysi, jossa on käytetty planning unitteja. Tässä kartassa on myös tosi hyvät nämä niin kuin arkkisin puolella puhutaan extent indicatoreista, eli nämä tämmöiset niin kuin lähestymiskuvakartat, eli nämä tämmöiset pienemmät karttapaneelit, jotka osoittaa, että missä päin maailmaa liikutaan. No, sitten tässä on Diminin et al. Artikkelista, josta puhuin siellä kustannusluennolla.
niin tämmöinen rank map, joka on luokiteltu. Tässä suojelualueet on mustalla ja sitten prioriteetti arvoltaan lähellä suojelualueita olevat alueet, eli ne, joille luonnonsuojelutoimia kannattaisi parhaiten kohdentaa, niin punaisella värillä, eli puhutaan tästä top-fraktiosta 10-20%. Tässä nämä suojelualueet siis kattaa noin 10% maa-alasta, eli sinne performanssikuvaajalla niitä lähinnä olevat alueet niin on sitten luokiteltu tähän punaiseen luokkaan. Sitten seuraavaksi tärkeimmät laajennusalueet niin on oranssilla. Ja sitten kaikki loput on piirretty valkoisella. Eli tämä on niin kuin tämmöinen yksinkertaistettu priorisaatiokartta. No sitten tässä on tämä Metso 10-tonnikohteet, joka on se Lehtomäki et al., se meidän esimerkki case study taas, niin tässä sitten on haluttu esittää vähän isommassa mittakaavassa, nyt zoomattu ulospäin sitä varsinaista priorisaatiokarttaa. Ja sitten tässä on tehty sillä lailla, että nämä onkin teemoteltu, nämä luonnonsuojelualueehdokkaat. Ne on se Johnsonin tuloskartta, niin siitä on otettu ne potentiaalisimmat, lupaavimmat kohteet ulos rasterimuodossa. Se rasteri on todennäköisesti vektoroitu ja sitten se on teemoteltu semmoisella, siihen on olemassa niin kuin ihan oma työkalunsa ArcGISissä ja QGISissä, joka niin kuin halutussa mittakaavassa niin yhdistelee spatiaalista tietoa, eli sille annetaan tavallaan vähän niin kuin bufferoinnissakin niin tietty etäisyys, ja sitten se ohjelma katsoo, että okei, nämä tietyn etäisyyden sisällä lähellä toisiaan olevat kohteet niin kuuluu samaan ikään kuin klimppiin, ja sitten se osaa piirtää niiden pinta-alan mukaisesti niin kuin tuollaisen pallurakartan, joka on siis vektorimuotoinen aineisto. Eli se on yhden sortin semmoinen yksinkertainen spatiaalinen analyysi, jolla voidaan tämmöisiä aluekeskittymiä visualisoida. Tässä on kolme erilaista tapaa. Te voitte kehitellä jonkun te ihan omankin tavan. Tai sitten jos aika loppuu, niin käyttäkää sitä Johnsonin oletusarvoisena tuottamaa prioriteettikarttaa. Mutta teidän viimeinen tehtävä tässä demossa niin olisi tosiaan tehdä semmoinen oikein tämän GHRZ-esimerkkianalyysin huipentumaa hyvin kuvaava selkokielinen informatiivinen prioriteettikartta. Ja muistakaa hyödyntää noita kartografisia perussääntöjä, eli muistakaa käyttää oikeita mittakaavaa, lisätkää siihen teidän karttaan mittakaavajana. Muistakaa, että projektio on hyvä olla kohillaan. Pohjoisnuoli on hyvä lisätä karttaan. Selite tarvitaan aina, eli kun te teemottelette asioita värein siinä kartalla tai muulla tavalla, niin sitten ne pitää aina selittää lukijalle. Ja miettikää nyt tässä hyvin huolellisesti, mitä informaatiota te haluatte sillä teidän kartalla välittää, ja tehkää mieluummin yksinkertainen kartta kuin semmoinen, jossa on hirveästi tietoa, koska yksinkertaista karttaa on aina helpompi lukea, kuten vaikka näette tuosta esimerkkikuvaajasta, jossa on yksi suosikkikohteistani tässä elämässä, eli kiekkomaailma on kuvattu hyvin tolle visuaalisesti kauniisti ehkä, mutta epäselvästi informatiivisesti. Älkää ottako tuosta mallia tuosta kiekkomaailman kartasta. Joo. QGISin tai ArcGISin helpistä löytyy apuja sitten tuohon kartan piirtoon. Ja myös internetistä voi googlettaa. Mulla ei tästä ole teille sitten erillistä tutoriaalivideota tästä kartan piirrosta. Mä oletan, että teillä perustaidot siihen on jo hallussa.
No mitä sitten tästä demosta teidän pitää kirjoittaa oppimispäiväkirjaan? No tässä mulla on nyt vähän erilainen tehtävänanto verrattuna niihin aiempiin demoihin. Eli ensinnäkin kertokaa, minkä kustannustasoa lähestymistä vaan te valitsitte niistä kolmesta eri vaihtoehdosta. Ja jos valitsitte jonkun ja teette muutoksia siihen mun ehdottamaan marssijärjestykseen, niin kertokaa sekin siinä oppimispäiväkirjassa mulle. Ja totta kai sen lähtökohtahan on, että teette muistiinpanoja itsellenne. Sitten, kun olette saanut sen teidän työn valmiiksi, niin astukaa vähän taaksepäin, katsokaa sitä, mitä teette vähän etäämältä ja miettikää kriittisesti, että mitä mä oikein tein ja mitä vikaa tässä mun valitsemassa lähestymistavassa mahdollisesti oli. Ja niissä kaikissa on vikoja, mutta miettikää, mikä teidän mielestä on niinku tärkeimmät puutteet ja listatkaa ne siihen teidän oppimispäiväkirjaan. Kirjatkaa ylös myös, mikä oli se kaikista vaikein asia tehdä, missä teillä tökki eniten. Ja sitten lisätkää se teidän tekemä finaalituloskartta siihen teidän oppimispäiväkirjaan. Ja jos teillä loppuu aika kesken, niin te voitte käyttää sitä JPEG-karttaa, minkä Zonation automaattisesti muodostaa sinne output-kansioon. Ja jos te ette pääse niinkään pitkälle, että te saatte sitä analyysivariantti 10 ajettua läpi, niin sitten niin kuin kirjatkaa siihen oppimispäiväkirjaan, että mihinkä jäitte. Ja selittäkää, että miksi niin kuin te tökkäsitte tähän kohtaan. Että mikä oli se syy siihen, että aika loppui kesken. Ja tosiaan 4 tuntia käyttäkää tähän työskentelyaikaa. Sen pitäisi riittää, mutta voi olla, että se ei riitä. Se riippuu vähän myös siitä, miten hyvin teidän koneet pelittää ja näin. Se ei välttämättä, älkää niin kuin ottako sitä omana vikana, jos te ette 4 tunnissa ehdi tehdä kaikkea. Mutta tämä on niin kuin tämä aikarajoittainen työskentely on yksi sellainen toimintamalli, jota kannattaa kokeilla, koska se pätee usein niin kuin tosi elämään ja työelämän tarpeisiin, eli aika usein niin kuin ihmisille annetaan joku tehtävä, joka pitää saada tehtyä tietyssä ajassa, niin sen periaatteen mukaisesti koittakaa työskennellä tänään. Sitä on hyvä harjoitella. Nyt vaan sitten ei kun työn iloa ja tsemppiä ja toivottavasti kaikki sujuu hyvin.